Tervepä, terve. Tämmösen Kiinan ihme sitten tilasin. Tai paremminkin tuli laatikollinen varaosia ja kokosin tämmöisen sahan niistä varaosista. Tämähän siis on 361 Stihlin kopio, Farmer Tech -merkkinen. Ja se oli loppupeleissä aika kivuton projekti. Tilasin jostain netin syövereistä ja sieltä se Kiinan poika lähetti laatikollisen varaosia ja yhden päivän kokosin niitä. En ole ikinä ennen tämmöistä koonnut. Mutta päivän verran kokosin ja sain jopa käyntikuntoon. Eilen kävin pikkasen kokeilemassa miten tämä syö puuta. En ihan hirvittävän rajulta vaan vielä kaasut säätänyt mitään laulamaan mihinkä kovin korkealle ja kovaa, kun on vähän vielä sisäajovaihe menossa. Kävi vaan sen verran, että kävi hakemassa 38 20-tuumaisen laipan tähän näin ja ketju. Sellaisia ei ollut omastakaan kuin 320 pelkästään, niin kävi semmoiset hakemassa eilen vielä ja tosiaan, ne on niinku aitoa alkuperäistä laatua, mutta kaikki muuten on toi Kiinan pojan ihmettä. Kokeillaanpas miten tämä toosa lähtee käymään. Tää on hiukan sellainen jännä systeemi vielä. Ei ole vielä ihan oppinut tähän näin. Ei oo pankki ihan täydessä vielä, se kuora. Tässä sen verran pausi tähän näin, että toi pienen meisseli ja hiukan säätelee sitä, toi tuntuu vissiin käydä vähän laihalla. Niin kokeilenpas nyt vähän, miltä se nyt vaikuttaa.
Joo. Kyllähän se puuhun menee. Ei kannata ihan yksi yhteen vetää toi vielä johtopäätöksiä, että kun tämä menee tuohon puuhun. Jos vertaa niihin mun aiempiin videoihin, niin niissä on toi paljon pienempi ketju sahoissa 322 ketjulla, kun tämä on 38. Tää tekee kolmanneksen isompaa uraa ja aika paljon karkea lastu. Ja tosiaan tää on ihan pakasta jätetty terää. Et mä en ole tälle ketjulle tehnyt yhtään mitään, enkä nyt vähän aikaan teekään. Tää on niinku, sanotaan näin, että tää on semmonen saha, mitä mä ajattelin, että tätä voisi hiukan viritellä ja opetella virittämään. Tää on niin sanotusti aika edullinen panostus siihen, että voi vähän harjoitella kaiken näköistä jännää juttua tekemään. Voi hiukan porttailla sylinteriä ja hiukan, jos haluaa, niin ajoituksiakin säätää tarpeen mukaan ja polttaa muutama männän ja näin poispäin. Et hiukan pakoputkeja täytyy jossain vaiheessa viilata, että tästä tulee ihan täysin sellainen harrastussaha. Toki kyllähän tämä niin kuin aika, siis täytyy sanoa, että tämä on aika hyvän tuntunen saha niin kuin käteen loppupeleissä, en mä sitä sano. Tämä on joo, ihan vetelän tuntunen saha käteen ja sit kun sen sisään ajaa kunnolla, että se hiontui toi mäntä tuohon sylinteriin, niin voi olla, että tulee vähän lisää puhtiakin vielä koneeseen. Siihen on tulos, tässä on alkuperäinen 7 hampainen vetopyörä. Siihen tulee ensi viikolla hampaa isompi, niin sillä saadaan 20% ketjunopeutta lisää, että se alkaa niinku menemään puuhun vähän paremmin, ja kun tässä on varmaan vääntöä ihan kohtalaisesti, kun saa vaan kaasuttimen säätöihin ja hiukan pakokkeen hengittämään, niin eikö he sillä lähde. Toisaalta tämä periaatteessa ihan tommosen niin kuin tukkisahana tässä haakopinolla. Varmaan ihan pätevä vehje, mut katsotaan nyt, jos tämän kanssa vähän aikaa opettelisi ja harjoittelisi näitä tekemään. Ja tässä ei ole rahallinen sijoitus niin kovin suuri, että ostaa sitten vaikka seuraava, jos siltä tuntuu. Ei mitään muuta kuin kiitoksia ja näkemiin.